tai kun mä sanon tai huudan, kun yhenoit kamera käy. Olkaa hyvä, niin te tuutte tuot kulman takaa, kumit kärrytä ja törmäätte täysillä tuohon talon seinään. Se voisi olla aika juhlallinen näkö, jos se olisi jo valmiiksi tulessa se datsun. Ei näin usko. Olisiko se ihan mahdoton idea? No ei nyt ihan, mut eiks se tee sit vitun kipeetä? Vai ajaisit sä ite pelkäs teepainais palavan auton päin seinään? No, pannaan perkele pehmusteita siihen puskuriin. Ja sit voitais levitellä patioja kadulle. Mut ne ei saa kyllä näkyä sit kuvassa, ei. Kyllä mä ajan, jos Tarja suostuu istumaan no, tiidissä. Siis kuulostaa kyllä aika hurjalta. Mut jos mä nyt ainakin ensin hoitaisin nää juontotehtävät. Eli täällä on nyt äänessä matkaemäntä ja elokuva-avustaja Tarja Loponen. Heippa vaan kaikille. Me nimittäin kuvataan koko ensi yön uutta kotimaista toimintakomediaa täällä uuden oopperatalon takapihalla ja sit tuolla Töölönlahdella, vaikka jäät on tänä talvena kyllä todella ohkaset. No et sä sitä sun kuistia tai tenkasiarskaa saanut houkuteltua mukaan? Joo, oli meidän puhetta, joo. No mulla olisi ollut neillekin rooli tässä elokuvassa. Ei, se ei kyllä onnistu. Vai onko se tupsuparta tukehtunut pullaan vai missä se hylje nytkyttelee? Mitäs? Ei, oli kyllä hyvin sanottu. Se flesu olisi voinut esittää vaikka sitä talon seisiin. No josta lupas tulla kyllä heti, kun se kiireetään ennättää, mutta arskastani mulla ei ole mitään havaintoa. Vaikka tarkoitus oli silleen, että yhdessä tehtäisiin kuvaustauolla katuhaastatteluja, kun arska nimittäin keksi aiheenkin. Seika. Eli rakkaus syttyy, rakkaus sammuu ja kateus vie kalatkin vedestä. Se on kai joku sen mummon opettama vanha sanonta. No, tässä on tää Luukas tai Lukkiluke niinku pääosassa, eli just tää Kuukerinelli. Joo, et sen takia sillä on toi perukki päässä. Eli se esittää sitä puolalaista laivanvuoraa, mikä sit loppukohtauksessa osoittautuukin mieheksi. Niin, ja vielä salaiseksi agentiksi ja ammattikoripalloilijaksi. No oon mä hei lukenut sen käsikirjoituksen. Niin, mut ehkä kaikki kuuntelijat ei oo. Niin joo. Pikkasen vaan padavaksi tai plankkeja pinta ja patukka pystyssä baanalla. Tämähän on lähinnä romanttinen komedia. Et me voitais nyt sitä autoa odotellessa kokeilla vaikka niitä rohkeita rakastelukohtauksia. Siis tässä vai? Niin. Eli kuvitellaan, että tässä on nyt se sänky. Tarja ottaisi jonkun sellaisen houkuttelevan asennon, joo. Ja mielellään housut pois jalasta ja niin me zoomataan kameralla lähikuviin. Joo, ja Luukas vois valmiiksi matkata vehket, ettei me turhaa aikaa mihinkään esileikkeihin. Kun suuri yleisö odottaa aina suoraa toimintaa. Eli kamera käy, olkaa hyvä. Ei, sun pitää näyttää niinku kiihottuneelta, kun sä kiiluvin silmin kattelet tätä kottaraista. No voi mä ainas kirittää. Kun Rafa osais kertoa vaikka mitä storeja tästä Ratmobiilista. Epäilemättä. Niin tää ei olekaan se Batmobile vai? Ei, kun tää on Ratmobile. No niin. Kun Rafa is one rat and jambala ja is two rats. Kun Ollivon olkikuukka lupais hoitaa hilloa, jos me luontataan tätä letukkaa jokin. No varsinainen letukka kyllä. Mä toivotan omasta puolestani kaikki Radiomafian kuuntelijat tervetulleeksi mukaan Koe-eläinpuisto-ohjelman pariin. Minun nimeni on Jöste Sundqvist ja tällä hetkellä me käynnistelemme yhdessä tämän Jami Tarjanteen kanssa tätä psykedeellisen voimakkailla väreillä kirjavaksi koristeltua koslaa tai Ratmobiilia täällä omakotitalon pihalla Helsingin Kumpulassa. Onko se tulpat kastunut vai? Ai vittu! Mitä? Ouch! Löit sä pääs siihen konepeltiin vai? Jee, yeah, mut nyt näkyy väreistä filkka. Värit palaa. Hey, big bad mama, let's dance, hey, come on! I see a star, näkyy vaan tähtiä. Jarkko, niinku yllä.
Niinku Jarkko. Oiks tää jake nyt polkupyörän komin paikkausväline? Pitäis joku herta taas punaa, kun mulla tulee verta. Pikkasen löi päätä Jami tossa. Tai sit joku kuppi tai kippo, niin rova vois kärtsää vaik verinättyjä. Magiksel ois silloin, kun joku vaan vittis käydä hakemassa. No eikä me mitään verilättyjä ruveta paistamaan. Mä voisin Jami sitoa ton haavan, kun löytyis vaan jotain sideharsoa. Vai pitäisikö mun repiä tästä sun silkkipaidasta sellaisia suikaleita? Älä hyvä ihminen, tätä rupee repimään. Mieluummin annetaan vaikka valuu, kun tää aito afganistanilainen opatunika. Opatunika? Nii, mut jos jake on varulta, niin mä stikkaan sen niinku hattu. Lainaat sä semmos käsin, että sinne pannaan päähän. Kyllähän frendii pitää jeesaa. Ja on ainaskin tiukka on. Pipa tai kireä kaksi. Kyllä, purittaako? Venää mä käännän tän peukalon vielä niinku snadiks lipaks. Noniin, katoppas, kun komeen näkönen. Jees on vähän niinku sellainen lentäjän lippaläksi. Mitä? Se on hieno, kun rofa saa vielä ton kinnerin käyntiin. Siitä ei oo kyllä takuun. Jake vois hoitaa jonkun rälläkä tai hiomalaika, niin vedetään vittuun ne karstat ja kokkurat tai mitä sieltä myllystä. Aika pahasti ruosteessa kyllä toi teidän kone. Vaikka puussiks koko moottori. Ja mitä vielä? Kun ei viittis pelkis sandaales deputella edestävässä. Nee. Et onks jotain muuta, mitä niinku niin syyhäs biisis sanotaan, et kaiken sulle antaisin. Nee. Niinku depakki vaik silloin nyt mensut eli monsuunit. Tai ne puolukkapäivät. Vai nee. Mun piti oikein tulla siitä, että mitä tää niinku hyödytään ja pyörytään. Täällä on melkoinen hyödy. Ootteks te nähä sajeluun? No tarkoitus oli se. Jake jää ainaskin hibaa, kun Tuuli sanoi, että muuten jää ilman iltateetä. Ja eikä se Jampekaan enää viitti lähteä tähän aikaan stedailemaan mihinkään stadille niitä ja virityksiin. Kun Tuuli on sit taas niin mitun snärkkinä koko yön. Et luettais vaik jotain runoja tai paistettais perunoita takassa. No eväitä siinä mukana. Juu, siellä oli Kitsun kiskalla myymässä se kundi, mikä väittää, että se on Elvis. Joo, ite se omistaja tai just se Kitsa. Elvis. Joo, mut ei ollut oi, tarkoitus, että sä rupeet vemputtelee niin, että vellit lentää. Niin, hei, katso tän piti nyt olla vaan niinku koeva harjoitus kuvaajaa varten. Tai löydetään ne oikeet kuvakulmat. Haet nyt tuot hiasesta joku räti ja siivoot nää siirapit vittuun täältä seinin. No, no, sorry, hei, mä oon todella pahoillani. Tai mä en tiedä, et mikä muuhun meni. No en mäkään, kun se varsinainen akti tapahtui vielä niin nopeasti. Tai mikä siitä mahtuu ollakaan. Et oliko se sun sormi vai millä sä mua koitit tökkiä? Vai tietysti tässä näyttelijä tai näyttelijättären työssäni joutuu välillä vaikka minkälaisiin kummallisiin tilanteisiin. Ihan niin kuin siinä junakohtauksissakin, missä se Miguel esitti konduktööriä ja selvästi seiso muutakin kuin erikoispikajuna siellä rautatieasemalla. Tai me kuvataan elokuvaa täällä, mutta mä voisin nyt tässä kuvausta olla, vaikka haastatella teitä. Eli mä olen Tarja Loponen Radiomafiasta, tai tää on koe-eläinpuisto-ohjelma. Kävittekö te oopperassa tai baletissa vai ootteko te muuten vaan vaimon tai rouvan kanssa iltakävelyllä? Ei kai mun ventovieraalle tarvitse selitellä, mitä varten mä täällä seisoskelen. Kerro nyt, kerro vaan. Se olisi parempi muutenkin, kuin ihmiset pitäisi enemmän huolta omista asioista. Jaa. En mä ole omasta mielestäni mikä selitysvelvollinen kenellekään. Joo, mutta voi täytyy sitä haastatella joskus. Mitä sä Maire siinä irvistelet ja iniset kuin joku itikka? Mene kotiin, jos et mun kanssa kehtaa kävellä. Tai jos ei seura kelpaa. Aina turpa rutussa ja suu mutrussa, vaikka miten mä koittaisin olla sulle mieliksi. Sä et ole vapaa ihminen tulemaan ja menemään niinku miellyttää, et mitä sä mun perässä kävelet kuin pingviini. Ja mä sanoin sulle jo ennen kuin Petri syntyi, et mä en sulle luvannut ruusutarhaa. Mä sanoinko, äläkä inise aikuinen ihminen, se on minun mielestä rumaa.
Eli teillä on tapana käydä kävelyllä tai vähän niin kuin tunnelmoimassa täällä Töölönlahden rannassa. Asutteko te jossain tässä? Sakumala peänee toitottaa asukkaan. Ei kuitenkin. Ja minkä verran siellä on varastamisen arvosta tavaraa. No. Siellä on saatana heti huomispäivänä murtomien tekemässä tuhojaa tai elämänsä kenkaa. No ei nyt sentään. Nyt mä eri suut suppu ja hiljakseen siirrytään sivumalle, niin mä suojaan selusta. Mites minkälaista musiikkia kotona oikein kuuntelette? Miten? Tai onko teillä joku yhteinen suosikkiesiintyjä tai lempisolisti? Kenen kappaleita te kuuntelette? Siis onks tässä nyt jumalauta mun levykokoelmasta kysymys? No toivelevystä ainakin. Minä arvasin, se on vittu sillä tavalla, Sankkeri Seppo ovikelloon, kun rimputtelette, niin mä pamautan perkele susihauleella saman tien surutta oven läpi päin näköä. No rauhoittukaa. Eikä varmasti kysy, että sattuko. Mä keitän kahvit ja kiskasen konjakit napaa ja täysillä panen pyörimään sen Markuksen mahtava hittikappale. Vai kotka lentää aurinkoa ambulanssiin odotellessa. No niin, nyt joo, tuli jos joku sellaisen sattumalta tilaa, mitä mä kyllä suuresti epäilen, kun ne naapuritkin on kunnon ihmisiä tai asiallista porukkaa. Mitäs varmaankin tykkäis nadit knubuttelik nyyk? No varmaankin joo. Onks täs kanisteris kasoo vai musta herukka viihdä? Mä en tiedä kyllä. Kun mulla ei ois tytiä, niin ei paljon näe, kun tää on niin pimeä. Älä nyt vaan he tulitikun kanssa kurkistele sinne kanisteriin. Eikö tää saa haistamalla selville? Ai maistamalla vai? Eikä mä nyt mikään yllytys kuuluu. No toivottavasti. Hei, hold on, honky tonk. Oh yes. Onks Rafal Eldist? Come on baby, light my fire. Eikö Jami, hei mä sanoin, haistamalla. Haista sitä pänikkää. Ai tällä korvilla vai älä unta nää. Mä muistan, että ainakin mä luulen, että mä muistan, kun Rafan kanssa kujattiin urku auki satapiikki Hondalla seutulla. Rockfestivaali 75, revis siitä siis, ja hei papa ripa, pulu pamahti päin pääsi. Pulu? No pottunokka paisu ku pulla taikina. Sulla on vähän tommonen nyrkkeilijä nenä kyllä. Sijaraimetkin siirty tänne sivuille. Eri puolille päätä. Et mulla ei oo mitään hajua mistään. Muistat sä Rova, et tällaistakin on tapahtunut? Muistat sä Rova tämmöstä? Vaikkei se mitään todista, kun Rova ei aina muista, et pitäisikö koisaa vai ruveta pakkaa koulureppua. Pitäisikö sun haastatella mua välillä? Joo, hei! Kysyt jotain vaikka tästä leffasta. Joo, mihin aikaan se Jöde lupas tuoda sen auto, et päästäis jatkamaan kuvauksiin? No ei se mitään tarkkaa aikaa sanoa, tai en mä edes tiedä, et onks siinä selvillä tää kuvauspaikka. Mitä? Eikä silloin mun käsittääkseni ei saa jo korttia. Oi helvetin. Ei just ollut korttia. Mitäs me sitten tehdään? Tuskin Jontte viittii se faija hiasee vetästä täysillä päin seinää. Se on kuitenkin yksi tärkeimpiä kohtauksia koko filmissä. No mä olisin taas valmis ottamaan riski, et mä voin ajaa, jos Joni ei kerran huvita. Menisit sä lukemaan vähän lepäämään välillä. Joo, ihan totta. Jos kuvitellaan, että tuo talon toisessa päädyssä on sänky, niin me tullaan sit herättää, kun kuvaukset jatkuu, joo. Tai voidaan vaikka kuvitella, että siellä on herätyskello. Joo, se oiskin hyvä. Mihin aikaan mä laitan sen soimaan? Joo, alun perin mun piti vaan tuottaa tää elokuva tai toimia niinku taustahenkilönä, kun mä järjestelin parin pätevän kirjanpitäjän kanssa sitä rahoitusta. Joo, ettei ainakaan ihan lähivuosina tehdä mitään isompaa remonttia nyt, jos missä mä olen isänne. No, miten sä innostuit loppujen lopuksi myös ohjaamaan ja jopa näyttelemään toista pääroolia tässä sun käsikirjoittamassa seikkailuelokuvassa Cookerin Nelli? Vai oliko se ihan sattumaa? Ootko sä aikaisemmin tehnyt elokuvia? No, pari riatasta Rainaa ollaan kampaamon tyttöjen kanssa kuvattu kotivideolla. Lähinnä omaa käyttöön. Mä yritin Pimuja pyytää mukaan tähänkin produktioon, mutta Jatalla on joku tulehdus tortussa ja sen kunilla modaileva poikaystävä uhkas jo muutenkin repiä multa kädet irti, jos mä edes koskee enää hänen tyttöystävää. Se on mun käsittääkseni ton Niemistön Luukaksen serkku tai velipuolisen Markus. Niemistön Make!
No, mut sehän on sellainen lutunen lössykkä, mikä ei takuulla tekis pahaa edes kärpäselle tai korkeintaan söis sellaisen, jos saatu saamaan kiinni. Tori, hei Olli! Mitä sä oot? Voisko kuvitella, että mulla ois tyynykin? Mulla tulee niska kipeäks pelkää patjalla. No siinä paamissa mailinta. Kuolta saapuu Charlie Brown, ois nyt paljon ees pyjaman päällä. Mulla on terviksessä tyrti paljon teitä ja tän takin taskus niit hobesieti korppuja ja vahvera hyytelöä. Njam, njam. Niin, ota siitä. Nyt voit Krolle lopettaa se akoräkkäämisen. Nyt tulee ruokaa. Eläintarha täällä, koe eläin poistu. Ainoa syy, miksi me muutettiin asumaan entisen paskahuusialle tonne puuliiteriin. Siis mikä? Siis nää tepasakka. Aha. No, nyt sä kyllä taidat riiotella, vai oot sä tosissaan? No ainahan mä liihottelen, kun sitä menee niinku tuulen mitä mukana, mä? Kun astuu aineella. Kyllä. Et sen takia rafakin on niin hyvä jimmaamaan. Kun sitä kelluu ihan itekseen, vaikkei oo ees vettä. Oikein niinku kauhee sydän se murskaa ja tai sellanen siirappi suuta ja niin. Juu, kun tussu kosteena ja mirri märkänä kuuntelee noit sen juttuja. No vähemmästäkin varmaan. Tuskin sä enää ees muistat, et mistä on kysymys. No en. Älkää niit paperilautasii sit syöpä, yeah. Kun tuuri on kuitenkin taas laskenut sen lukun väärän. Et mä ajattelin, että mä pyyhin ne rätillä puhtaaks ja pistän takas sinne astian kaapiin. Ai niin. Mikä se mahtaa olla miehiä, oh. Tää Tuure? No se on Jake ja mun iskä. Tai ei se nyt ainakaan äiskältä näytä, kun äiskällä ei oo niis kuvissakaan partaa. Kiitos, Stepal on kyl sydänpaikka. Tuli ruokituks taas vai? Ja ne muutkin muodot ja elimet. Et jos sopii, niin me tän Rosvo Robertin kans voitais vaikka lipasta nää lautaset puhtais. Kielellä oikein. Kuuntele, nyt tota Tommi Taapelmania. Siis miten joku voi puhua, et puhekin kuulostaa ihan pumppuudelta? No, ihan pehmosia puhuu kyllä. Mut et sit Tuure kuule juttele noit juttuja. No, tai et ainakaan puhu mistään elimistä. Ettei käy niinku niille remonttimiehille. Kun Lehto Jukkis ja Freemanille sanoi, että vittu hei tupakin savussa suostu tapetoimaan. Tiukkoja jätkiä. Luu, kun molemmat käytti vaan nuuskaa, niin Tuure syös toiselle Listerin harja ja toiselle tapetin veitsi kahva eillä perseeseen. Joo, ja Antto se Arin kanssa polttivat pitkät sigaarit ja puhalsivat savut silmiin. Semmosta touhua. Joo, vaikka se on Arinkin kyllä melkoinen naisten naurattava, no, ainakin omasta mielestään. Jos mä voisin vaikka haastatella teitä. Tää tulee nimittäin nyt suorana ulos ja sit vielä keskiviikon ja torstain välisenä yönä uusintana tää ohjelma. Ai niinku joka keskiviikon ja torstain välisenä yönä? Kyllä, kyllä. Tai ei tietystikään tää sama ohjelma. Se on aina eri ohjelma tai erilainen. Mut nyt jos aloitettais vaikka siitä, että kovalla ja kuuluvalla äänellä riippaasti kertoisitte, että keitä te ootte? Stinde tai Timppa tai oikea nimi on Arto. Arto Vesanto. Joo, Arto Vesanto. Mut mua sanotaan Timpaksi tai Stinde. No, entäs tää tyttö? Joo, ja Leena tai tää Lettu tuskin suostus puhumaan, vaikka sitä kidutettaisiin. Kun on kartta koittanut sitäkin, mut sit sillä oli seuraavan kerran maksalaatikossa pieni kivi mukana, että karjot katkes kaksi etuhammasta. Ja kun se on se rekkakuski, se Leenan mies, niin siinä joutuu sit matkustamaan ja esiintymään niinku edukseen. Joo, niin tietysti se otti hirveen hevullisen. Et pakko oli lähteä vähän luikkiin. Ai se joo, joo, niin, joo. Tai nyt etittää kämppää tästä stadista. Kun Kartsa sanoi, että takaisin ei oo tulemista, kun talo on sen nimi. Joo. Sori vaan, winner takes it all. Miestä sanotaan. Ja sit se heitti mua vielä täällä maljakoon päähän. Mut onneksi tää ei menny rikki, kun tää on ainut esine sieltä meidän entisestä kodista, mikä saatiin otettuun mukaan. Kun loput on lukkojen takana ja ikkunoiden kiedessä on paksut kalterit. Me ollaan me aika usein kuunneltu, kun mä tunnen sen jöden ja
niin muitakin tyyppejä. Niin, no ollaanhan mekin tavattu aikaisemmin. Tai sulla oli se yksi ihan mahdoton kaveri. Randy vai Candy vai mikä se nimi nyt oli? Rauno. Rauno, joo. Mä se itse tykkäs, kun sitä sanottiin Randy. No se oli siis sellainen ropeli korva tai potkuri pepossa koko ajan tekemässä niitä kummallisia ehdotuksia. Että vaikka mäkin olen sentään jo lähes kaiken kokenut ja sanalla sanoin maailman nainen, niin pakko mun oli paeta sieltä hotellin ikkunasta palotikkaita pitkin karkuun sitä sun kaveria. Tai just sitä Randyä tai Raunoa, kun se herätti koko hotelli huutelemalla mitä mieleen juolat ja potkimalla ovea. Ja sit työs vielä kulli tai jöpöttimen sieltä avainten reiästä. Joo, kun siinä suomalaisten turistien suosimmassa hotelli San Sebastianissa niin oli hirvittävän isot ne hotellihuoneen avaimet, ettei kukaan kännissä kadottaisi niin suurta avainta. Et kyllä se siis näin jälkeenpäin on kiva muistella menneitä ja naureskella, että kaikkeen sitä sattuukin. Et varmaan ymyynyt tästä sun kaveriakin ja toilailut. Varmaan. Ja Ranti on kirjoittanut niistä kirjaakin, missä säkin oot mukana. Ei tai kai. Loppahulli lopalle muistojeni munamankeli. Mä oon myöhemmin lähinnä työn kautta niin tutustunut toiseen vähän samanlaiseen veijariin ja velikultaan kuin se Rauno. No niin. Et niitä ei sit pysäytä pirukaan, kun no ne on päissään tai pämpässä. Pikkiksellä tai pakkala jukkiksella on nyt pakko mieltäjänä pörrätä taksilla, vaikka ei ois penniäkään rahaa. Jaha. Tai ei nyt 20 suurempaa seteliä kummiskaan. Mä just yhdeltä meidän yhteiseltä äänitarkkailijaystävältä kuulin, että Jukka oli taas yhtenä iltana ilman rahaa pyytänyt portsariin tilaamaan taksin. Ja tyynesti sit ajeluttanut ekaksi sitä suoria ympäri kaupunkia. Ja vasta jossain Itäväylällä kertonut, kun oltiin matkalla Malmille, että ai vittu, hänellä ei ole nyt kyllä yhtään rahaa, että mitäs nyt tehdään? Niin se kuski tietysti pysäytti taksi jossain Kulosaaren sillalla ja heitti jukkiksen ulos. Et Jukan piti sit räntää sateessa rämpiä ilman toista vuotsia paita ihan sillä himaa. No kuule, pari viikkoa tämän tapauksen jälkeen Jukkis oli taas kuinka ollakaan niin tulossa pubista ja huomasi jollain taksitolpalla, että siellä on se sama tolppa homo tummavihreän Mersun kanssa kolmantena jonossa. No Jukka funtsasi, että joku jullikka sille kuskille on pakko tehdä, kun vieläkin vitutti se yöllinen kävelyreissu. Niin se meni sitten siihen ekaan taksiin ja sanoi, että Malmille, mut mulla ei ole yhtään rahaa, mutta sopisiko, että mä maksasin luonnossa tai ota vaikka suihin. No taksikuski potkasi se tietysti pihalle ja sanoi, että painu vittu. No Jukka meni sitten seuraavaan taksiin ja sanoi sillekin kuskille, että jos sopii, niin mä mielelläni maksasin matkan vaikka sillä tavalla, että mä otan sut suihin. No kuskihan repäs sen tietysti oitis ulos sieltä takapenkiltä ja potkas persuksiin. No, Jukka meni sitten sen tutun taksin kyytiin ja sanoi sille kuskille, että mä oon todella pahoillani siitä viime kertaisesta, että nyt jos heität mut Malmille, niin mä maksan sulle 500 niinku hyvitykseksi. Se oli just saanut veronpalautuksella, että sit tosiaan oli se 500. No, kuski lähti tietysti ilomielin ajamaan ja kun ne sit ajoi niiden kahden etumaisen taksin ohi, niin Jukka näytti niinku tälleen käsimerkeillä, että homma on ihan hoidossa. Tää kuski suostui siihen mun ehdotukseen. Et ei ihme, jos siitä on jonkun kerran juteltu jossain taksikuskien kuppilassa. Tää ei lähe käyntiin kuin taikan naula. Älä nyt hakkaa sitä. Tai sit lausutaan joku loits. Mikä helvetin loits? Vieläks akussa on verta? Vai nukkuks ravasia ratit takana? Kyllä, mitä että? Mä olen Jarmo varoittanut, että energiaa tai polttoaineet, jos tuhlataan tyhjän päiväsiin huviajeluihin, niin se teidän lähtölaskenta lähti raksuttamaan siitä hetkestä lukien. Eli se raksuttaa nyt. Ai raksuttaa vai? No onks lääkkeet lopussa? No, tietysti se muuttaa asiaa, jos sinä maksat. Kyllä, no jos näin sovitaan, niin maksahan minä. Kuka sitten liianitkin? Miten niin? No kun Teppa sanoi, että täällä on joku TV-stä tuttu tumpelo tauhoittamassa näiden poikien kanssa. Tumpelo? Niin, vaikka mä telkusta katselen, kun se luontoilla. No, itse asiassa mä olen kylläkin tuolta radion puolelta. Ja tätä autoa me tarvittaisiin yhdessä velokuvassa. Et sit on mun käsittääkseni Leena Pakkanen tai sitten Pauli Makkonen soittanut ja sopinut edeltä käsin. No, kaskuneet terolijat.
Mä tiedän kyllä nimittäin miehen. Eli on muitakin tuttuja radiossa hommissa vai? Siis tuttuja vai? Niin. No toivottavasti ei. Niin. Kun mä en kovin korkealle noterä tai riemusta hypi tasajalkaa, jos se juopotteleva jauhosäkki tosta portista kurvaistaa sisään. Niin. Tai ei se auton kanssa siitä yhdellä yhittämällä edes osuisi. Onko näin? No, on se sellainen leipuri tai taikinan patka. Siis Lietteen Tero vai? Mä just sain tuossa Pasilasta korvini sellaisen viestin tai tiedon, että Jöstä olisi jo matkalla tänne. Se on helvetti. Sitä mä en sit kyllä ymmärtänyt, että miten se Lietteen Tero tähän liittyy. Et eikä se Jöstä nyt sen kanssa vaan mikä häppärin on erehtynyt lähtemään. Kun se on sit sitä pelkkää läträämistä. Mä tunnen kyllä nimittäin sen Teron tyylin. Kun se on alkuillasta tai sanotaan, että ekat 15 minuuttia kerta kaikkiaan ihana ihminen. Mut sen jälkeen se painii sit samassa sarjassa sen Rändin ja Pakkalajukan kanssa. Ja nimenomaan just sananmukaisesti painii. Joo, mut terska on alan mieli. En tiedä. Ainakin omasta mielestään vielä alan kuin alan. Kuinka se ei nyt vaan tulisi tänne. Joo, mut sä et oo ollu niissä radiomafian pikkujouluissa tai johtoryhmän palavereissa. Viimeis kun meillä oli kokous siellä ravintolalla Luunassa, niin siitä aiheutui yli 100 000 markan lasku Yleisradiolle. Kuka sieltä Tero? Tosin ne pidättää sen sit pikkuhiljaa niistä Teron palkkioista ja palkasta. Vaik mun mielestä poliisi ois voinut pidättää ainaskin Tero ja Harmaan Jukan. Vai onks musiikkitoimittajilla todellakin niin paljon valtaa tässä maassa, kun ne ite väittivät? Et ne vaikka kusee sellaiset ravintolat tai soppakuppilat nurin kuin just siellä Luuna. Ja kyllä ne sitä yrittivätkin ja vielä vetoketjut kiinni. Joo, mutta Tarja, ei vähän pitäisi ajatella, mitä suutuspäissä tulee sanottua. Mä joudun jumalalta kohta syytteeseen kunnianloukkauksesta, ainakin esittämään julkisen anteeksi pyynnön kollegoille ja hyville ystäville. Mutta ne teki sen! No, kukapa meistä nyt olisi täydellinen? Omalta kohdalta voisi kyllä todeta, että aika laajalta liippaa. Olli! Vaik mä alan kyllä olla kohta päissäni kuin paviaan. Kyllä, ja pitäisi elokuvaa tehdä. Mä saan sen autonkin päättyä. No enhän mäkään nyt henkilökohtaisuuksiin halunnut mennä, niin ei ehkä nekään. Kun kuitenkin ollaan kaikki samassa veneessä, tai sanottaisiko, että monessa lievessä keitettyjä. Kyllä, kyllä. Et terkkuja vaan pojille, jos sattumalta kuuntelette tätä ohjelmaa. Niin kuin myös Sametti Pippeli Samille. Se tietää, Sami tietää kyllä, mitä mä tarkoitan. Ja sitten Ekkuliinille, jos korvat punaisina taas kuuntelet tätä siellä Kuala Lumpurissa. Millä se tätä voi kuulla? Sellaiset radioamatöörilaitteet, eikä niillä muillakaan vehkeillä mihinkään ammattilaisten kisoihin osallistuttaessa. Oot sä kyllä mahdoton ihminen. Oh, helvetti. Ihanan näköisen auton sä oot löytänyt jostain. Tää on kuule tämmönen Redmobiili. Siis ei kai me noin nättiä kärryä voida ajaa seinää päin tai sytyttää palamaan. Sun täytyy Jambelta kysyä kuule. Jävi itepsiä puikoissa ja rolle. Siis voi vitsi, kun me ei olla nähty, kun viimeksi on Suomen Afganistan turkkiseura paprikapailuissa. Muistat sä jäämisen? Baila, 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 baila.